Moderni rahateoria eli MMT on käytännössä jälkikäinssiläisen talousteorian suuntaus, joka korostaa erityisesti valtiorahan keskeisyyttä ja valtion keskeisyyttä ikään kuin valuutan arvon turvaajana. No niin, tervetuloa tänne Neuvottelijan kanavalle. Mulla on oikein toivottu jakso modernista rahateoriasta. Mulla on vieraana siitä tai ainakin siihen sen mekaniikoista väitöskirjan kirjoittanut. Lauri Holappa, sä olet Demoksen tutkija ja tosiaan valtiotieteen tohtori. Tervetuloa. Kiitoksia. Joo, ja sulla on ollut aika värikäs vuosi. Haluatko vähän kertoa, miten sä ajaudut Demokseen ja miten se väikkärin vääntö siinä sivussa sujuu? No joo, tota, oli, on ollut varmaan, varmaan tämä vuosi on ollut vähän kaikille aika tota. Erikoinen. Ja tietysti sitä se oli itsellekin. Minähän sain tässä jo viime vuoden lopulla oikeastaan väitöskirjan sillä lailla valmiiksi. Lähetin esitarkastukseen ja sitten siinä tuli sellainen tilanne, että tota, mitä olisin sitten sen jälkeen ikään kuin tehnyt. Ja sitten itselle tarjottiin mahdollisuus tota, nykyisen hallituksen riveissä työskennellä muutaman kuukausi erityisavustajana ja toimin sitten... Tota, Lee Andersonin talouspolitiikasta vastaavana erityisavustajana tota, semmoisen suunnilleen kahdeksan kuukautta tuosta viime vuoden alusta sitten sinne kesän, kesän tota, lopulle suunnilleen. Ja tota, se oli tietysti siinä mielessä ajattelin, mä itse nyt varsinaisesti ole semmoinen puolue, toimia tai tämmöinen, niin poliittinen toimija siinä mielessä ollut, mutta tota, ajattelin, että se oli mielenkiintoinen kokemus, mutta sitten tietysti kävi aika erikoisesti, että Suomen sitten Ikään kuin sodan jälkeen se historian pahin ikään kuin yhteiskunnallinen kriisi ajoittui juuri siihen aikaan, kun itse tuota, tuota siinä ää, toiminnassa oli mukana. Ja sitten tietysti se tavallaan koko kevät ja kesäkin kului aika paljon tämän niin näiden koronatoimien toimien sen talouspoliittisen ikään kuin reaktion ää, suunnittelemisessa tähän. Sitten kun se pesti loppui, niin sitten tota... Ää, demoksesta oikeastaan lähestyttiin minua ja kysyttiin, että kiinnostaisiko tällainen ikään kuin haaste tai mahdollisuus ja tartuin sitten siihen mahdollisuuteen ja no sitten täällä erityisesti tällä demoksen uudella tutkimuspuolella tekemässä asioita ja tota, varmaan tässä vähän katsotaan sitten, että jos demokselle Rakennettaisiin myös tämmöistä tietynlaista talouspoliittista profiilia ja näin poispäin. Tehdään sitten erilaisia tutkimuspuolen hommia. Mähän on myös Helsingin yliopistossa edelleen vierailevan tutkijan tittelillä. Mutta että tota, Joo. Tämmönen, tämmönen, ö, vuosi aika railakas. Joo, kaikilla meillä on ollut jotain säätöä, mutta mä muistan, mehän ollaan oltu pitkään ainakin Facebook-kavereita. Ja silloin kun kirjoitit sen Jussi Ahokkaan kanssa sen hyvän rahataloushaltuun, niin mä kävin siellä Kallion pubissakin kuuntelen teitä, otin nimmarin siihen, mutta tosiaan mä muistan, kun se lähdit tähän demokseen, niin sua onniteltiin tota, tästä, että pääsit niin todellakin toteuttamaan jälkikensiläistä tota, elvytystä, kun oli, oli, oliko se nyt sitten siinä vaiheessa 16 miljardia tullut jo tullut ja tuota niin mä nauroin sille ääneen, kun mä, luin sen onnettomuus. Niin, sitä jossain vaiheessa joku laittoi jotain tavallaan graafia siitä vaiheesta, että kun minä astuin hallituksen tai valtioneuvoston kansliaan töihin, että mikä oli tavallaan julkisen velkaantumisen taso ennen sitä ja sitten sen jälkeen, kun lähdin pois. Mutta no joo, tämä oli tietysti sellainen tilanne, jossa, jossa oli aika ilmeistä, että vaikka aika lailla kaikki varmaan suomalaisessa yhteiskunnassa oli sit siinä, mielessä, siinä vaiheessa sitä mieltä, että tässä tilanteessa niin kuin minkäänlainen semmoinen vyön kiristysresepti ei olisi oikein juuri mistään poliittisesta katsantokannasta ollut mielekäs. Joo, ja muistan jopa Juhana Vartiainen tässä oli, oli, sun kanssa samaa mieltä, kun hän astetteli suojaa hokasta. Ja, tosiaan tästä päästäänkin tähän Modern Monetary Theory, MMT, moderni rahateoria, eli Siis koroissahan ei tapahtunut mitään eikä todellakaan tullut inflaatiota Suomeen, vaikka otettiin näin massiivinen elvytys sekä Suomessa euroalueella että Amerikassa. Ja voitaisiin nyt tähän niin kuin mmt -he pureutua, koska minä olen tämmöinen ilkeä investointipankkiri ja niin kuin todistettiin sata ainakin ollut hyvin lähellä Li Andersonia, eli voisi olettaa, että olet jonkinlainen vasemmistolainen. Ja me ollaan yllättävän samaa mieltä sitten, että tämä MMT kuvaa reaalitodellisuutta rea, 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 aika hyvin. Mutta maailma on niinku täynnä ihmisiä, joiden mielestä tämä on ihan kerettiläisyyttä, niin voitaisiin vähän pohtia, että ollaanko me nyt ihan kujalla vai onko ne mahdollisesti kujalla. Ja jos lähdetään niin kuin purkaan tätä MNT, joka mun mielestä on niin kuin ensisijaisesti järjestelmäkuvaus eikä politiikkasuositus, onko se tuosta samaa mieltä? Ehdottomasti on samaa mieltä ja tota, niin se mun mielestä on ehdottomasti niin kuin mielekkäintä mieltäkin ja mun mielestä myöskin on MMTlle tavallaan teoreettisena suuntauksena hirveän tärkeää, että se säilyttäisikin nimenomaan asemansa sellaisena pyrkimyksenä kuvata että tavallaan rahoitus, rahajärjestelmän keskeisiä piirteitä, makrotaloudellisia mekanismeja eikä niin kuin ikään kuin liiaksi miten mitenkään lyöttäytyisi minkäänlaisten politiikkasuositusten taakse. Sillaisena se on syntynytkin kuitenkin nimenomaan ikään kuin tietynlaisena yhtenä teoreettisena perspektiivinä. Joo, on samaa mieltä. Eli koitetaan pitää tämä niin kuin teknisenä, mutta kyllähän sitä sitten tulee politiikkasuosituksia heti mieleen, kun sen on käynyt läpi, niin korjaa heti, jos olet niin kuin eri mieltä mun kanssa, mutta muistin, on niin kaksi isoa peruspalikkaa. Sulla on tavallaan se rahajärjestelmä, niin kuin valta ja legitiimisyys ja tavallaan se niin kuin voima, palikka, ja se oli muista aika hyvin itse asiassa siinä sun, ja Ahokkaan kirjassa Rahatous haltuun siinä alkuluvuissa tämmöinen charttalismi, mun mielestä niinku aika hyvä tapa ymmärtää, miten tämä niinku valta muodostuu, niin se ehkä tiivistää tämän chartalismin? No joo, chartalismihan tietyllä tavalla voi ajatella, että MMT, MMT tähän itse asiassa aikaisemmin, ennen kuin tämä käsite MMT vakiintui, niin kutsuttiinkin nimellä uusi chartalismi, että voidaan tavallaan pitää niin kuin MMT myös semmoisena chartalismin tietynlaisena niin modernina ilmentymänä. Tota, Chartalismia kehittäjänä voidaan pitää tota, Georg Friedrich Knapp nimistä taloustieteilijää, jolla oli tämä hyvin keskeinen ajatus siitä, että niin kuin ikään kuin rahan arvo tai valuutan arvo määrittyy tavallaan sen Paljon valtion verotusoikeuden kautta, eli sen kautta, että, että, että kun ä, rahan arvo ei ikään kuin kovin helposti romahda silloin, kun valtiolla on tehokas verotusjärjestelmä olemassa ja hyvin organisoitu väkivaltamonopoli, koska se tarkoittaa silloin sitä, että jokaisen toimijan pitää ikään kuin selvitäkseen omista veromaksuistaan hankkia sitä valtion liikkeelle laskemaa valuuttaa, ja että, Tämä on se keskeinen syy sille, minkä takia kovin helposti tämmöisissä hyvin syvästi institutionalisoituneissa olosuhteissa, esimerkiksi niin kuin tavallaan erilaisissa globaalin pohjoisen valtioissa, niin mitään semmoisia hyvin syvällisiä, niin kuin tavallaan kuitenkaan semmoisia rahajärjestelmän kriiseen näköpiirissä, ei mitään tämmöistä dollarisaatiota tai mitään tällaista, koska, koska niin kuin, tota, se vero, verojärjestelmä on, on, niin tehokas. Sen sijaan sitten taas monissa niin kuin kehittyvissä yhteiskunnistalouksissa niin tietysti on nähty, se, tai niin kuin on niin, että aika monet toimijat on kokonaan ikään kuin tavallaan verovelvoitteiden ulkopuolella. Totta kai me Meilläkin voi olla niin erilaisia aukkoja verojärjestelmässä, verosuunnittelua, mahdollista verokiertäminen jne. Mutta käytännössä kaikki toimijat on kuitenkin pakotettu aika merkittäviinkin veromaksuihin tästä, tästä huolimatta. Ja näin ollen, sitä, sitä kautta syntyy ikään kuin se luottamus sitä valuuttaa kohtaan. Ja tämä on tietysti ero verrattuna semmoiseen hyvin mainstream näkemykseen. jossa aina ajatellaan, että se ikään kuin se vaan niin kuin vaikka voimakkaasti kiihtyvä inflaatiotakin hyvin helposti voisi romahduttaa kokonaisen luottamuksen sitä, Tuota, valuuttaa ja kansallista rahajärjestelmää kohtaan, koska siinä ei oteta nimenomaan huomioon tätä verotuksen ja tämmöisen niin kuin valtion väkivaltamonopolin öö, merkitystä. Joo, se on just noin ja mun mielestä mikä tämän voi romauttaa ja myös romauttaa on, on niin dollarisaatioksi kutsuttu ilmiö, eli jossa tavallaan sulla on niin tyhmiä, vaikka nyt joku klassisesti joku öö, diktaattorivaltion tota, pomo haluaa kulutukseen tai ase ostoihinsa rautaa maan ulkopuolta, niin sitten se laittaa vaikka dollarivelkaa ja, ja sitten tavallaan sillä, sillä rupeaa rauttaa tätä ostoja ja sitten yhtäkkiä sun rahajärjestelmä muuttuukin tämmöiseksi dualistiseksi, jos sulla on niinku vieraan valuutan maksuja ja velkoja ja sit sitä omaa valtaa. Niin usein tämä niinku lipsauttaa mun mielestä sen tavallaan pienen pienen maan sit tuhon tielle, koska sit se, se, on... No toihan niin... on yksi keskeisimpiä ongelmia. Ja siis tuohan nyt sillä tavalla mielenkiintoinen, että kun me puhutaan kehitysmaiden velkakriisistä, niin sitähän usein puhutaan vaan siinä, että katsotaan, että kuinka korkeita velkaantumisasteita, ja siinä unohdetaan tavallaan se, että se ydinhän on nimenomaan siinä, että se velkaantuminen on vierassa valuutassa useimmiten dollarin määräisenä, ja juuri näistä veloista ei ikään kuin silloin selvitä, että jos olisi siinä kotimaassa valuutassa, ne niin korkeat velkaantumisasteet ei olisi ongelmia. Ja tietysti se nyt sit se liittyy monesti korruptioon, se liittyy tuon tyyppisiin ongelmiin, mitä kuvasit, mutta sit siinä on kuitenkin näitä tavallaan myös tähän niin kuin maailmantalouteen liittyviä eh, hankaluuksia siitä, että tota, näillä mailla saattaa olla hyvin myös kehittymättömät vientisektorit ja sitten ne on tietyllä tavalla myöskin pakotettuja semmoiseen niin hyvin ikään kuin tavallaan semmoiseen raaka-ainetuotantoon semmoiseen, mistä ikään kuin eh, arvo on vaikeampi sitten tavallaan louhia enempää että, tota, ja, ja, ja tämän vuoksi he, he sitten sitten niin kuin, kuin kokee niin myös monissa tilanteissa, on pakko ottaa niitä ulkomaisvaluutassa olevia olevia tota, lainoja. Et. Sitten on tämmöinen odious debt, eli tavallaan sulla on niin jollain niin toisen väkivalta monopolilla niin syötetty sitä velkaa. Että tässä Piketin uusimmassa kirjassa oli aika karu esimerkki Haitista, kun Ranska pisti sille tuota orjuudesta vapautumisen ehtona niin kuin hirveät tuota ulkoiset velat, joita se makselee vieläkin, niin tavallaan saattaa olla todella epäreilu tilanne ja sitten voisi jopa kysyä, että onko se sitten reilua maksella niitä velkoja enää tässä tässä sitten tuota modernina aikana? Joo, siis nämä, nämä on, kaikki hyviä kysymyksiä ja tietysti niin kuin sit myöskin jos ajatellaan sitä, mistä se velkakriisi aikanaan, aikanaan, lähti liikkeelle 80-luvun alussa ja myöskin sitä, että kuinka paljon nämä liitoksissa tavallaan sellaisiin, sellaisten maiden ikään kuin rahapoliittisiin päätöksiin, jotka ei ole siis käytännössä Yhdysvaltain keskuspankinkin korkopäätöksiä. Sitähän se tavallaan tästä Volcker-shokista syntyi 80-luvun alussa sitten se velkakriisi. Ja tota, tietyllä tavalla se kuitenkin näkemys, mitä näille maille ehkä markkinoitiin siinä vaiheessa, kun ne luottoja otettiin, niin oli, oli aika lailla niin kuin stabiilimmasta korkotasosta ja tällä tavalla. Ja he itse sitten pystyivät vaikuttaa, vaikuttaa sit siihen, siihen tota, mit, miten, ne, miten, ne, korot tavallaan siinä sitten kehittyy ja näin. Mutta tota, se, on, se on monimutkainen kokonaisuus, mutta siinä ehkä olennaista on todeta se, että tota, juuri se ikään kuin semmoisen mitä nyt sen sanoisi. Se ikään kuin olisi tärkeää välttää merkittävää velkaantumista ulkomaissa valuutassa, että se on kuitenkin se stabiilisuuden ehto käytännössä kaikille, kaikille, valtioille ja mielellään myöskin sit kehittyvissä talouksissa, niin sit tietysti merkittävät valuuttareservit auttaisi sitten sit myöskin tavallaan siinä sen niin ulkoisen stabiliteetin ylläpitämisessä. Se on just noin, eli ihan pöljää velkaantua vierassa valuutassa ja se on ainakin suunnaton riski. No sitten tuota, tullaan ehkä siihen vähän heikompaan, koska jos se chartalismi on se MMT-vahva pohja ja ollaan sitten samaa mieltä, niin sitten ehkä se heikompi pohja, joka sitten vähän menee jo politiikkasuositukseen, on, on tavallaan tämä tarjonnan taloustiede versus kysynnän taloustiede ja tullaan tähän sun erikoisuusalaan eli tota, Eli, eli voisi varmaan sanoa, että MTSS on kuitenkin hyvin vahva ymmärrys tälle niin kun, äh, kysynnän taloustieteelle ja jälkikensiläiselle taseajattelulle miksi näin on. No siis voi ajatella niin, että siis tietyllä tavalla voi ajatella niin, että niin kuin mä ajattelen MMTtä pidän niin kuin vaan yhtenä jälkikenssiläisyyden suuntauksena. Että tota, siinä mielessä on niin, että kuitenkin se MMT niin kuin lisäarvot, tai niin kuin se, että MMT nimenomaan korostaa, korostaa, tämän chartalismin merkitystä, ja se on niin kuin, mutta, mut, niin kuin tavallaan se koko makrotaloudellinen semmoinen framework siinä taustalla, niin kyllähän se, kyllä mä niin kuin itse katson, että se on noussut sieltä jälkikenssiläisestä traditiosta, ja jos mä ajatellaan nyt MMT isoja, Nimiä, niin joku Randall Wray, joka nyt, jota voidaan pitää semmoisena keskeisenä MMT-teoreetikkona, kirjoitti ehkä niin ensimmäisen ison MMT-teoksen Understanding Modern Money 90-luvun lopulla, niin tota, hän esimerkiksi on kuitenkin Journal of Post-Keynesian Economics tavallaan journaalin päätoimittaja samalla, niin tota, Tuota, se, se, kuvastaa sitä ja on hyvin niinku, meritoitunut jälkikenssiläinen taloustieteilijä, niin, niin tuota, kuvastaa sitä, että, et, et, et ne yhteydet on ihan ilmeiset. Ja käytännössä sanoisin, että 90 prosenttia varmaan MMT-henkisistä tutkijoista niin määrittelee itsensä niin Joo, joo, mä, mä on, tota, se yhä se ilkeä investointipankkiiri, niin mä ehkä jättäydyn tämän määritelmän ulkopuolella, vaikka fanitankissa tämä MMT-rakennetta. Mutta sitten päästään ehkä niinku ihan suora kysymys. Mulla on tosi paljon niinku klassisesti koulutettuja ekonomisteja kavereina. Ja mä oon itse siis täältä, itse asiassa on Demoksen tilat, nyt tota Helsingin kauppakorkeakoulu vanha kirjasto, niin Mä tein vaan niinku laajan sivuaineen maisteriopinnoissa kansiksessa täällä ja ei ketään niinku kiinnostanut tämmöiset niin ja tarjonnan taloustieteen väliset taistelut. Me vaan opeteltiin vähän niinku ja makroja ja mikroja, se oli siinä, mutta sitten mä oon niinku katsonut tässä niin hirmuisen Mä en tiedä mikä se sana on, mutta jotenkin niin kuin ehkä on, tai semmoinen jotenkin niin kuin ilkeilykulttuuri tätä vastaan. Että, mä en tiedä jaksa mutta muutenkin tuntuu niin kuin, niin kuin lapselliselta suorastaan. No siltähän se tuntuu jo niin. tavallaan niin kuin, siis, siinä on sekä semmoista niin kuin, vähän piirteitä, että mä en itse ihan täysin niin kuin, ymmärrä. Sitten siinä on semmoista, mun mielestä, semmoista lapsellisuutta ja sitten siinä on niin kuin, ehkä joitakin piirteitä myös, jos, on, jos mennään ja vähän semmoiselle, niin kuin, että se ei ole enää vaan lapsellista, vaan aletaan olla vähän semmoisessa... Niin kuin, nyt sanoisin jo, jo niin kuin, tavallaan ammatteettisesti kyseenalaisessa ö, toiminnassa muutamissa tapauksessa, mutta joo, se on, se on erikoinen piirre ja se on niin kuin, osittain vähän semmoinen niin suomalainen kansallinen piirre, että täytyy kuitenkin ottaa huomioon, että tavallaan esimerkiksi tämä keskustelu tästä sekulaarista stagnaatiosta, tästä niin kuin, ikään kuin pitkään ö, jatkuneesta he, heikon talouskasvuaikakaudesta ja tästä niin kuin, deflaation rajalla pysyttäytymisen ongelmasta, niin on saanut esimerkiksi Lawrence Summersin niin kuin varmaan yhden maailman tunnetuimmista makrotaloustieteilijöistä toteamaan ihan julkisesti, että tämä osoittaa sen, että jälkikenssiläiset ovat itse asiassa, jo, tai perspektiivi, jota he ovat niin kuin pitkään nämä tutkijat kuin argumentoineet, niin on oikeassa. Että tavallaan nimenomaan juuri jälkikenssiläistä perspektiivistä käsin voidaan, voidaan tota selittää, selittää tota tämä tämä sekulaari stagnaatio. samoin, jos mä vaikka finanssikriisiä, niin jotkut Haiman Minski, yksi varmaan tunnetuimpia ja mm. jälkikensiläisiä, mm. niin, niin kyllähän se etenkin kansainvälisessä keskustelussa oli ihan tavallaan ihan mitä tahansa Financial Timesia luki tai ekonomistia mm. tai tavallaan tämmöisiä, tai sitten niin kuin katsoi tavallaan kommentaareja, mitä niin kuin myöskin valtavirtatutkijat piti, niin, niin tavalla sitä pidettiin niin hyvin keskeisenä selitysmallina, että vaikka siis ihan selvästi tämmöistä niin kuin vastakkainasettelua, aggressiota on kansainvälisessä näkypiirissä, niin on kuitenkin niin, että tämä on tietyllä tavalla suomalaisia kansallisia erityispiirteitä, tämä erityinen aggressio. Joo, siinä on jotain kuppikunta, in- ja out group, ja saat selvästi sitä out groupia, ja sitten tämä in on paljon isompi, ja jotenkin vaan tuntuu oudolta, että miksi ihmiset jaksaa, ja sitten aika niin kuin nillitetään jostain niin kuin sanamuodoista, että tavallaan, niin come on. Mutta siis, nyt, äh, jos nyt siis, äh, mä nyt sitten tässä ainakin jollain prosentilla sympatiseeraan koko jälkikeinssiläisyyttä, koska minusta se on jämäkkää taseajattelua, että niin kuin eurot siirtyvät niin kuin loogisesti ja mun mielestä ihan reaalimaailmaa kuvaavasti, että mä keskittyisin siis sit siihen, ja jos nyt jonkun mielestä, joka ei välttämättä edes ollut pankissa töissä, niin ne siirtyy väärin, niin keskittyisi sitten siihen, eikä, eikä niin kuin tavallaan johonkin sanamuotoihin. Että nyt voitaisiin mennä sitten, että miten ne eurot siirtyy, niin tavallaan taas sitten tässä niin kuin klassisessa taloustieteessä tai tarjonnan taloustieteessä sitten jotenkin ne rahajärjestelmäkuvaukset on mun jotenkin tuntuu ihmisten kirjattamia, jotka ei ole ikinä ollut päivääkään rahoitusmarkkinoilla töissä, että mikä on niin kuin outoa, koska niin kuin se perinteinen taloustiede tuntuu niin kuin vähän niin kuin kaupalliselta ja sitten tämä jälkikensillisyys tuntuu vasemmistolaiselta, että miten niin kuin tämä vasemmistolaisempi kuvaus on niinku oikeampi, sitä mä niinku ihmettelen. Että. No se täytyy tietysti todeta, että itse tunnen tietysti näitä moni kansainvälisiä niinku sellaisia johtavia jälkikäinssiläisiä, varmaan se arvioisi siitä, että he mm. ovat heillä on sympatioita vasemmistolaisia ajatuksia kohta, ei ole väärä, se mm. voi olla hyvinkin oikea, mm. mutta siitä huolimatta itse asiassa aika hemmetin moni näistä ihmisistä työskentelee näistä omista arvoistaan huolimatta, tai ehkä mm. niiden vuoksikin, <laughs> niin esimerkiksi sellaisena neuvonantajana tietyissä hedge mm. he heitä kutsutaan jatkuvasti Wall Streetin erilaisia, niin kuin monet, monet keskeiset rahoituslaitokset no. pitämään erilaisia esitelmiä ja toimimaan erilaisissa joko virallisissa tai puolivirallisissa neuvonantaja-rooleissa siellä. Ja se on, niin kuin, mä voisin nimetä käytännössä, johtavat jälkikensiläistä, melkein kaikki tavallaan tämän tyyppisiin mm -hmm. asemiin, että, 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 että tietyllä tavalla se kuva on, on, on paljon, paljon sotkuisempi. Ja itse asiassa monilla jälkikensiläisillä, niin jos minskistä lähtien on ollut niin kuin, tavallaan läheiset suhteet myöskin niin kuin sinne rahoituksen tosiasialliseen maailmaan, koska se jälkikensiläinen ajattelu on kuitenkin tota, lähtenyt aina niin kuin siitä, että yritetään ymmärtää niitä reaalisia, mm. tosiasiassa olemassa olevia instituutioita ja tarkastella sitä niin kuin kap, niin kuin ikään kuin reaalikapitalismia ja se on ehkä tavallaan ollut se kuitenkin, mikä on tietyllä tavalla tuonut niitä eri perspektiivejä eroon, että et tietyllä tavalla se kuitenkin se uusklassinen maailma, mä niin kuin ajattelin, että se on ehkä semmoinen se on idealisoitu kuva mm. niin kuin kapitalismista semmoinen, että me on, meillä on niin kuin ikään kuin pohjalla se tosiasiallinen niin kuin toiminta, mitä siellä tapahtuu. Se on semmoinen niin kuin vaihtokauppatalous, mikä mm. ja siinä päällä on semmoisen niin kuin ikään kuin illuusio, joka meidän jollain tavalla pitää vain häivy, häivyttää siitä, jotta me nähdään ikään kuin ne tosiasialliset niin kuin, y, niin kuin ihmisten niin hyödykekoripreferenssien mm. niin jonkinlainen niin realisoitu. Minusta tuntuu, että sekä niin kuin voi ajatella semmoista rahoitusmarkkinoiden todellisuudesta, että ehkä jostain vähän kriittisemmästä todellisuudesta, ajateltu, että mm. tämä tuntuu niin kuin hullulta, tämä tuntuu niin kuin, ä, niin kuin jotenkin ei niin Joo, niin. se, se on just noin, eli tavallaan niin yksilö mikrosta suoraan vedetään niin välileirin kautta niin kuin makroon, kun täysin unohdetaan niin niinkin isot instituutiot kuin keskuspankit ja pankit siitä välistä, mm. mikä tuntuu jotenkin niin kuin täysin oudolta, koska nehän ei todellakaan, mistään rationaalista preferensseistä ja yksilötasolla käyttäydy, vaan oikeita instituutioita siinä välissä, että pitää mallintaa. Mm. Ja nyt voitaisiin tulla sitten siihen, että tuossa ennen tätä jaksoa vähän kiihotin tätä omaa neuvottelijat yhteisöä niin kommentoimaan, niin laitoin toi Yval Hararin sapiens kirjasta, joka on aivan loistava kirja ja hieno, hieno tota, kirjailija ja todella filosofinen tyyppi mun mielestä. Mutta sitten sieltäkin löytyi tämä niin kirottu niin kuin sodan jälkeisen kansiksen peruskurssin niin kuin luoton laajenemiskerroin. Niin ihan perus, anteeksi vaan, paska niin kuin kymmenen kertaa laajenee, kun sinne joku kiikuttaa yhden euron sinne pankkiin oikeata rahaa, eli seteliä, niin sitten sitä vivutetaan kymmenen kertaiseksi luo, tuota, talletuksiksi. Niin ihan niin kuin yksi yhteen sieltä. Ja kuka, tämän lauseen, joka siis on ihan täysin väärä, eli siis niin pankeilla ei ole nykyään niin reservivaatimuksia, tai jos ne on niin jotain 0 ja 2 prosentin välillä, eikä todellakaan 10 prosenttia, ja kukaan pankki ei luo rahaa millään luotonlainusmekanismilla. Mutta tämä niin on, millä niin tuhotaan kansiksen opiskelijan aivot niin vieläkin. Mistä tämä on tullut? No toi on tietysti niin kuin, ja on, toi on hyvä kysymys, että tota, niin kuin myös tämä oppihistoriallinen kysymys tästä, että missä, milloin, milloin toi niin ekan kerran esitetty ja tällä. Että, tota, se, se, tota, se on tosiaan, no jos lähdetään siitä, että se on tosiaan täysin virheellinen mm. käsitys, ja se on niinku käytännössä niinku laajasti jaettu kaikkien, jotka ymmärtää niinku rahajärjestelmän perusominaisuuksia, niin se mm. on niinku, niinku hyväksytty, että tämä on täyttä. Niin, eksogeeninen rahan mm. laajeneminen ei ole totta, vaan joo, se on sisäsyntystä liendoksi. Joo, ja siinä on niinku useita syitä, tavallaan minkä takia, että tässä on niinku, tämä ei ole sinänsä kiistana, tästä ei, ei tarvitsisi niinku käydä semmoista, että Suomessa saattaa olla vielä jotain ihmisiä, jotka oikeasti yrittää puolustaa, ja sen, mä en ainakaan jaksa enää nähdä siihen niin kuin aikaa, koska se on tavallaan, kuka tahansa voi ottaa jo niin minkä tahansa niin kuin, vakavasti otettavan keskuspankinkin niin kuin, mm -hmm. tavallaan äh, ikään kuin raportteja tästä bissiä, näitä. Se, mm -hmm. se on, niin kuin, ei, ei se ole, ja se peruskysymyshän on siinä, että ei niitä, ne reservi, eihän kukaan ole ikinä ollut asuntolainaa hakemassa tai joku yritys tekemässä tai niin hakemusta, jossa niin kuin soittaa sitten niin kuin, että tämä virkailija kyselee, että onko reserviä pankissa tarpeeksi. Ja, Siis, että nämä reservivaatimuksia on joissakin tapauksissa mm. edelleen, mutta ne reservit voidaan hankkia ikään kuin jälkikäteisesti, mm. se ei etukäteisesti rajoita sitä lainaamispäätöstä. Sehän on, lähtee jo siitä, että niin pitkään kuin keskuspankilla on korkotavoitteet, keskuspankki ei toimi rahamäärätavoitteella, se pyrkii tietyllä tavalla korolla hallitsemaan tätä tuota makrotaloutta, niin tietyllä tavalla se se että, että, johtaa silloin siihen, että sille, sen rahan tarjonnan pitää olla endogeenistä, sen pitää niin kuin, mukautua siihen kysyntään. Eli käytännössä kun meillä on olemassa pankkien väliset markkinat, missä sitä keskuspankkirahaa tai näitä reservejä voidaan lainata, sitten meillä on olemassa tämä diskonttoikkuna niin suoraan keskuspankista, mistä voidaan myöskin lainata. Ja sitten tavallaan se tilanne, että jos me ei ikään kuin, jos sanotaan nyt yksinkertaisesti tämmöinen karvahattu esimerkki, että jos niin kuin, että meille tulisi toimia, niin kuin, joka haluaisi lainata sieltä diskonttoikkunasta, ja se ei joilla keskuspankki ei olisi siihen valmis ikään kuin akkomodoimaan, tavallaan sitä tyydyttää sitä kysyntää, niin silloin se kysyntä tietysti sisään, lisääntyisi entisestään siellä pankkien välisillä markkinoilla ja se korkotaso lähtisi nousemaan. Ja jos se keskuspankki on ollut alun perin ollut tyytyväinen, se on saavuttanut sen, ja se korkotaso on ollut juuri se, mitä se on halunnut, niin silloin se menettää sen korkotason. Eli, eli käytännössä se kysymys on se, että et, tota, jos, jos keskuspankilla on korkotavoite, niin se ei ole niin kuin mahdollista yhdistää siihen, mikä, tai se se, se, se niin kuin väistämättä johtaa niin kuin endogeenisen rahan ää, ikään kuin ää, todellisuuteen. St. Meillähän oli tämmöisiä rahamäärätavoitekokeiluja niin 80-luvulla, ne epäonnistu surkeasti, koska se, se johti myöskin semmoiseen hyvin suureen levottomuuteen. Ne, siinä monetarismia. Ne, ne, niin, niin, silloin, mm. sitähan siis Paul Volcker yritti silloin mm. Yhdysvaltain keskuspankissa, se epäonnistui aika nopeasti, haudattiin 80-luvulla ja todettiin, että se, että se ei toimi, ei niinku deskription tasolla, eikä sit niinku reaalisen politiikan tasolla. Ja tää on se niinku Tämä on, tämä on se, että et, et minkä takia tämä hararinkaan kuvaus ei, ei niin kuin vastaa, vastaa tätä todellisuutta, mutta tota, sitten se kysymys, että mistä tämä niin kuin ikään kuin tulee, niin äh, mä luulisin, että se jollain tavalla. Jollain tavalla se, se niin kuin kuitenkin niin tuossa itsekin olet, olet ehkä nostanut esiin tuossa alustavassa keskustelussakin, niin, niin tota, tähän kyllä sillä on samaa mieltä siinä, että sillä on jotain tekemistä tämän niin kuin perinteisen rahan äh, kvantiteettiteorian kanssa ja sen kanssa, että keskuspankki ikään kuin äh, tavallaan jollain tavalla säätelemällä niin kuin ikään kuin totta, reservien määrää, pystyy hallitsemaan rahamäärää ja sitten taas kierrossa oleva rahamäärä on suorassa yhteydessä niin kuin vallitsevaa inflaatiotasoa ja, ja, ja niin kuin, jollain tavalla tämmöinen mindset on niin kuin määritellyt tota, semmoista niin kuin klassista ja sitten uusi klassista taloustiedettä, oikeastaan sieltä ihan ihan niin varhasta alusta lähtien, että jo David Humeiltä tavallaan löytyy niin tämä rahan kvantiteettiteoria. Mm. että niinku niin kuin... on PQ ja no, kukaan no, ei se ole, ole se varmaan, se varmaan se ikinä sitä meitä me... nähnyt niin luonnossa, tai ainakin se on niin villisti käyttäytyvä eläintä mm. velositeetti, niin se ei me, niin, ilmeisesti se... ei ole olemassakaan. Joo, ja siinä ehkä ennen kaikkea voihan myös tavallaan se jonkinlaisena identiteettinä ymmärtää niin. ja teoreettisena ilmiönä, mutta siinä se kausaalisuhde on juuri Ei, se, no. niin kuin se, on se, niinku se vaikea, että tavallaan se ajatus, että niin kuin ikään kuin ö, rahamäärän ö, kasvattaminen väistämättä johtaisi sitten niinku ikään kuin tota, kiihtyvään inflaatioon. Niin Tämä mm -hmm. kausaatio on, on niinku aika, aika kyseenalainen. On myöskin aina epäselvää, että mikä se Rahamäärä siinä on. Puhutaanko mm -hmm. me keskuspankkirahasta? Puhutaanko me sitten ikään kuin tavallaan. Niin, niin, puhutaanko me ikään kuin tota, yksityisten pankkien tota, ö, tavallaan, solmimien lainasopimusten seurauksena sivutuotteena ikään kuin syntyneestä, sy, sy, syntyneestä tavallaan? Äh, tavallaan mm. sitä liikepankkirahasta, mistä me niinku puhutaan. Musta tuntuu, että monilla ihan tämmöiset perus, kun se ongelma on myös, että monilla on niinku hyvin epäselvää se, että niinku meillä on, niinku, että et pankit pystyy kyllä niinku ikään kuin omilla lainasopimuksilla luomaan sitä rahaa. Sitten meillä on keskuspankkiraha, jolla selvitetään eri pankkien väliset transaktiot, joilla voidaan nostaa niinku ikään kuin sitä valuuttaa ulos sitten niinku käteisenä ja näin mm. poispäin. Niinku ihan tämmöiset perus niinku kirjanpidolliset elementit, se niinku rahan liikkuminen ikään kuin pankkien välisillä markkinoilla, Hirve epäselviä, niin se johtaa tämmöiseen mössöiseen puheeseen niin kuin siitä, että mm -hmm. rahamäärä kasvaa. Mikä raha? Niin. Joo, näin on. No, nyt ollaan sit samaa mieltä, että chartalismi on niin kuin oikein tuntunen kuvaus tästä niin kuin rahamonopolin tai tota vahvan rahan niin pohjasta sitten, että tuota, kerroin ja rahan kvantiteettiyhtälö on aikamoista roskaa tai ainakaan niille ei ole niin kovin tai selittävää niin voimaa. Mm. Ja, ja, sitten, että tuota, rahajärjestelmä on endogeeninen pankkien niin luottopä, itsenäisten luottopäännösten tuota, tekemänä ja toki se keskuspankkiohjaus on siellä. Ja nyt voitaisiin tulla ehkä alueeseen, jossa ollaan ehkä vähän eri mieltä, eli tuo, tai en, en tiedä, voidaan olla siitäkin samaa mieltä. Mutta just tämä keskuspankkiohjaus, eli just tämä niinku käsitteet, jos niinku otetaan nyt vaikka euroalue, joka nyt ei ole MMT mukaan kovin optimaalinen talousalue, koska se chartallinen linkki, eli kuka verottaa, niinku on, on niinku hajautettu, kun taas rahajärjestelmä on keskitetty. Niin, mutta otetaan ne suuret kuitenkin, eli meillä on noin 1500 miljardia käteistä, eli se teille ei kolikoita, 500 sitten poistettiin, niin se on pitänyt sen tavallaan käteisen rahan ää, tarjonnan matalana, koska on vähän epäkäytännöllistä niin kuin pitää tätä huumeparoninkaan tätä käsilaukussa. Sitten meillä on noin 4000 miljardia keskuspankin muuta rahaa, joka on siis sama tasa-arvosta tämän käteisen kanssa, mutta se on sitten noiden liikepankkien saatava puolella. Aika iso summa tuntuu, mutta sitten kaikki muu raha, noin 20 000 miljardia on liikepankkien velkapuolella sitä ne talletuksia, jota me ymmärretään sitten jotenkin nämä 20 000 miljardia ja se 1500 miljardia ymmärretään niin rahana tällä niin kadumiehen tasolla, mutta sitten 4000 miljardia siellä keskuspankin niin velkana, eli keskuspankkitalletuksen eli niiden reservien pohjana, niin sitä ei oikein niin yleisesti ymmärretä ja ei nähdä, että se on niin ihan eri puolella tasettakin kuin se tavallaan nämä, nämä muut rahat. Ja nyt sitten lähdetään niin miettimään sitä, että sitä nyt mäkin muistan, ehdottaneen itse asiassa QEta, kun jenkit teki sen niin EUn ratkaisuksi. Ja suosittelin tätä pääomaavaimen käyttöäkin silloin. Ja tämä oli siis 2012 ja se toteutettiin 2015. Niin nyt meillä on niin QE myötä tapahtunut niin kuin näin, että niin onko nyt luokkaa kolmannes euroalueen on jo rahoitettu suoraan keskuspankin taseesta. Niin, niin siinä on sitten kuitenkin välissä, että päästään ehkä tähän sun väikkäriin, eli sulla on tämmöinen Power fallacy. Yeah. Bond, bond Market Power fallacy. joo. Niin, niin, niin jos mä nyt en sitä ihan kokonaan lukenut, mutta tiivistelmän ja alun, niin kuitenkin ymmärrän, että tietyllä tavalla se osittain ainakin kyseenalaistat sen, että Suomessa esimerkiksi tätä valtiovelkaa, jota sekin olit luomassa riemukkaasti useita miljardeja, niin tämmöistä 16 primary dealeriä myy eteenpäin joko omaan taseeseen tai eteenpäin sieltä Suomen valtiovelan huutokaupasta. Mutta sitten ne saattaa olla niin ihan minuutteja, vaan siellä ostajien tasessa, niin kuin se menee sinne Suomen, keskus, Suomen Pankin taseeseen. Niin, niin, niin onko Onko tässä niinku mitään järkeä, että se tekee tämmöisen niinku muutaman minuutin kiekkauksen? Ja... No ei, eihän, eihän, siinä, tietenkään mitään, mitään järkeä, eihän välttämättä tarvitse olla minuutteja, varmaan voidaan se sekuntikello kyllä. Tota, äh... oli, oli muuten pakko sanoa, että tuolla tuota, Tuomas Malisen ja Olli Reenin kanssa tuota, MOTssä, niin oli hienoa katsella katsella sitten oli Rehn siinä keskellä sitten tota, tätä tuota Mutta hän ei, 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 vahvistanut tuota aikaa, vaikka sitä muutaman kertaa kysyttiin. Että... No joo, eikä se, siis se, se tavallaan se ydinhän siinä on se, että se tietenkin, minkä takia tämä tavallaan tämmöinen välikäsi tässä on, mm. niin se tietysti liittyy näihin juridisiin rajoitteisiin. EKP EKPhan yrittää toimia parhaalla mahdollisella tavalla tavallaan niiden mm. siinä aika heikon juridisen kehikon puitteissa, minkä niinku euroalue on niinku luonut. Ja, ja tota, se on skitsofreeninen se EKPn asema ihan oikeasti sen takia, että yhtäältä sitä on kielletty niin tavallaan julkisten talouksien rahoittaminen keskuspankkirahoituksella. Toisaalta sitten taas samanaikaisesti sen tehtävänä on kuitenkin huolehtia hintavakaudesta. Ja me tavallaan ää, tiedetään kuitenkin se, että sitten toisaalta niin kuin esimerkiksi ää, pitkien korkojen hallinta on niin osa hintavakaudesta huolehtimista ja siellä tarvitset siihen sitten näitä velkakirjojen ostoja. Ja sitten toisaalta tämmöisessä erityistilanteessa, mitä me ollaan nyt oikeastaan elätty, finanssikriisistä lähtien, kun sanotaan se 13 vuotta nyt kohta, niin niin tämmöisissä tilanteissa myöskin sen huolehtiminen, että tavallaan finanssipolitiikalla on ikään kuin liikkumatilaa. On väistämätöntä sille, että se hintavakaus tietyllä tavalla realisoituu. Nythän sitä, se, mikä on tärkeää ymmärtää, että sitä hintavakautta ikään kuin on uhannut jatkuvasti se deflaatio euroalueella. Meillä on niin kuin me ollaan, joskus totuttiin siihen, että hintavakaus on synonyymi ee, sille, että pidetään niin inflaatio aisoissa. Mutta nythän me ollaan niin siirtynyt oikeastaan toisenlaiseen regiimiin, jossa on toiset ongelmat. Et jos meidän niin primaari ongelma on ollut jo toistakymmentä vuotta on ollut niin kuin deflaatio eikä inflaatio, niin niin silloin tietysti pitää ajatella nämä asiatkin eri tavalla, mutta siis se peruskysymys on siinä, että, tätä, että koska on kielletty formaalisti suora keskuspankkirahoitus, niin silloin niitä ei voida ostaa suoraan valtiota, suoraan liikkeelle laskusta, vaan ne pitää käydä tämä välikäsi. Ja siinä tietysti joku tekee ikään kuin käytännössä, kyllä mä oon samaa mieltä siitä, että tekee tyhjästä tiliä, mille on niin kuin vaikea nähdä, että se mitenkään hyödyttäisi sitä yhteiskuntaa, Kuntaa, ja missä käytännössä tämä järjestelmä mahdollistaa niin tietyille toimijoille niin kuin, sen pienen niin kuin, marginaalin tekemisen, mutta täysin ilman mitään riskiä. Joo, ja sitten ehkä yksi toinen ajatus siellä on, että tietyllä tavalla tämä bondimarkkinan niin power tai voima on niin kuin klassisesti ajateltu, että, että jos ei sieltä tukkaan kysyntää valtiolle, niin se pitää tavallaan valtion fiskaalialijäämät kurissa. Ja, ja nyt näyttää, tätä tämä kurivoima mm. nyt on aika olematon, ainakin siis niin vahvojen euromaiden joukossa. Kreikallehan kuria tarjottiin kyllä isolla <laughs> kepillä äh, siinä 2015. Äh, mutta siis toi äh, jos eks niin ole, että siinä MMTssä kuitenkin se pääasiallinen kuri on just nimenomaan tämä inflaatiolaukka. Eli siis sitä pitää oikeasti pelätä, että jossain tilanteessa se inflaatio oikeasti voisi nousta. Ja jos näin on, niin silloin se lähestytään sitä tavallaan MMT-rajaa. Mutta itse tämä niin markkinakuri näiden niin finanssisijoittajien toimesta, jotka laittaa valtiovelkaa, niin sitä on turha pelata suverenisvaltiossa, koska aina se keskuspankki voi ottaa sen kysymään. No juuri näin. Mm -hmm. Siis tämähän on se, että nimenomaan kun puhutaan rahapoliittisesti suverenista valtiosta, eli juuri mm -hmm. niistä, jotka ei ole menneet ottaa siinä vierassa valuutassa mm -hmm. sitä lainaa, ja jotka laskee liikkeelle saman valuutassa toisin mm -hmm. kuin euro yeah. euroalueen maat. Ja sitten mielellään myöskin sellaista, jolla ei ole sit semmoista hyvin niin ikään kuin kireätä valuuttakurssijärjestelyä, vaan enemmän tai vähemmän kelluva valuuttakurssijärjestely, niin tota, siinähän ne kriteerit on, ja, nimenomaan tästähän siinä on kysymys, että meidän pitäisi, että ikään kuin se on semmoinen pintailmiö, mikä meillä on erityisesti rahapoliittisesti suverenna valtiolla, se luottomarkkinoiden ehdollistamisvalta. Me ollaan esimerkiksi Suomessa, okei nyt me ollaan menetetty oikeasti se rahapoliittinen suvereniteetti, joskin EKP on tavallaan luonut semmoisen nyt tällä nolla korkopolitiikalla tähän, mutta niin kuin tavallaan meillähän jo 90-luvun alusta lähtien, silloin kun edeltiin vielä niin kuin markka Suomessa, niin siirtyi se puhe tavallaan voimakkaasti siihen, että äh, niin kuin puhuttiin ikään kuin luottoluokittajista, luottomarkkinoista. Tällä, ja niin kuin tietyllä tavalla hukattiin se niin kuin ne, että mitkä on ne talouden niin kuin ne reaaliset ongelmat ja reaaliset uhat ja, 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 tällä tavalla. Ja se on selvää, että ei MMT ole mikään, ikään kuin kukaan MMT-tutkija ei tarkoita sitä, että voisi niin kuluttaa ikään kuin rajattomasti, vaan kysymys on siitä, että me tunnistetaan oikein ne rajoitteet, mit, mitkä, meillä on, koska ei ole mitenkään itsestään että ne on yksi, yhden suuren yhteen tavallaan ne luottomarkkinoiden ikään kuin sieltä tulevat rajoitteet ja sitten toisaalta niin kuin tavallaan ne rajoitteet, jotka, jotka sitten tulisi vaikka siitä hintavakauden ylläpitämisestä. Tietysti mä itse paljon näitä ulkoisia rajoitteita, niin valuuttakurssiriskiä, mutta lopultahan se valuuttakurssinkin ongelma ikään kuin kiteytyy sitten niin inflaatio-ongelmana, eli jos valuuttakurssi heikkenee huomattavasti, mikä tietysti tarkoittaa sitä, että esimerkiksi voi olla ulkomaissa valuutassa myytävien hyödykkeiden hankinta vaikeutuu ja sitten niiden hinnat kasvaa ja siitä tavallaan lähtee se inflaatiospiraali, että lopultahan ne, olen niin kuin samaa mieltä, että ne, todella, niin kuin ne talouden fundamentaaliset ongelmat niin kuin palautuu siihen hintavakauden ylläpitämiseen ja se on munkin mielestä niin kuin se ehdottomasti se yksi niin niin keskeisiä rakennuspalikoita. Joo, eli, mutta siis silloin tavallaan sen MMTn kritisoimiseksi siitä, että se tavallaan poistaa fiskaalirajoitteen tai siis valtion niin kulutuksesta niin elementtejä, ei ole ihan, ihan niin kuin reilu, koska se oikea rajoite pitäisi olla just se inflaatio, että milloin se inflaatio tavallaan lähtee laukkaamaan. Ja tavallaan se fiskaalivaje on oikeastaan sekundäärinen niin kauan kuin sulla ei ole sitä inflaatio pelkkää, koska se voi tavallaan sitten vaan sinne taseen niin kuin laittaa keskuspankin taseeseen sitä valtion vajetta. No, näin, näinkin asia voi, voi muuttua. Joo. No, mutta sitten tullaan tavallaan, että miten, miten tämä sitten voisi kuitenkin tapahtua, tämä inflaatiolaukka, niin, niin no ainakin siis pienessä maassa, jos se on ottanut ulkomaista velkaa ja tavallaan joutuu sitä palvelemaan tavallaan he, heikolla tuota kotimaisella valuutalla, niin silloin se helposti voi lähteä niin kuin vinoon. Eli tavallaan se enää uskota, että se pystyy dollareita rahoittamaan nyt sitten vaikka Pesovelalla, niin se on huono tilanne, jos semmoinen on päässyt tulemaan. Mutta jos sulla vaan on valtiolla pelkästään omaa rahaa, niin tämä ei triggeröi sitä inflaatiota. Mutta siis se on aina hyvä miettiä, että tämä ulkomainen valuutta tai ulkomaiset vastuut voi flipata tähän kolonialismissa. Esimerkiksi tapahtuu tätä, että sulla vaan joku ottaa välistä vahvaa kassavirtaa, niin tavallaan sen kattamiseksi sun pitää niin kuin, tavallaan luoda, öö, köydyttää omaa kansaa, niin, semmosia, niin kuin, se on niin kuin yksi. Mutta se ei ole ehkä nyt niin mielenkiintoinen, että tavallaan sen voisi välttää vaan sillä, että ei tee sitä, ei, ei niin tai luo niin kuin, ulkoisia riistosuhteita, jos se tavallaan ulkoinen puolinen tavallaan vie sulta koko ajan sitä kansantuloa, vaan se pysyy, pysyy niin kuin, sulettuna se systeemiksi. Täällä on yksi sun väite, että tavallaan kunhan sulla on jonkinlainen suljettu systeemi, niin tavallaan sy systeemit... Niin kuin no, mä, oikeastaan mä, se, mitä mä argumentoin siinä, on se, että tota... On rajoitteita, mutta ne rajoitteet pitää tunnistaa oikein. Eli rajoitteet ei, kun me luodaan oikein institutionaalinen järjestys, eli luodaan tavallaan ne rahapoliittisen suvereniteetin olosuhteet, niin ne ei ole ne luottomarkkinapaineet. Toisin kuin, niin kuin taloustieteessä paljon on argumentoitu uskallisessa taloustieteessä, mutta ei myöskään pelkästään siinä. Myöskin niin kuin poliittisen talouden tutkimuksessa ja muussa yhteiskuntatieteellisessä, globalisaatio globalisaatiokirjallisuudessa on paljon puhuttu rahoitusmarkkinoiden ehdollistamisvallasta ja tämmöisestä. Ja niissä on enemmän tai vähemmän ollut se samanlainen virheellinen, virheellinen tulkinta. se, minkä mä niin kuin näen isona rajoitteena sellaisille valtio, niin kuin pienemmille valtioille ja valuutta on se, että tota, kyllä pitkäaikaiset vaihtotaseen alijäämät on niin kuin hankalia. Ja kyllä on sen takia on tärkeää, ikään kuin erilaisilla toimenpiteillä yl ylläpitää tavallaan sitä niin kuin omaa niin kuin ikään kuin vientisektorin eli elinvoimaisuutta ja kilpailukykyisyyttä niin kuin monella tavalla ymmärrettynä sekä kustannuskilpailukykynä, mutta sitten myös ennen kaikkea niin kuin teknologisena osaamisena myöskin niin kuin mo mo monilla, monilla, muilla, muilla alueilla. Et siinähän on se ongelma, että jos me ajatellaan, niin kuin, että jos meillä vaihtotaseen vajeet, niin lähtökohtaisesti siitä seuraa niin kuin jatkuvasti sitä, että meillä on, niin kuin ikään, kuin, meillä on niin kuin, ikään kuin rahavirtoja ulkomaille enemmän, mitä ulkomailta meille, ja se on niin kuin omia heikentää meidän valuuttaa kroonisesti. niitä voidaan sitten kompensoida niin kuin, joko ulkomaisilla pitkäaikaisilla suorilla tata, investoinneilla, tai sitten tavallaan lyhytaikaisilla portfoliosijoituksilla. Mutta se me tavallaan tiedetään, että tämmöisten portfoliosijoitusten varaan ei voi ikään kuin sitä valuuta ja rakentaa, koska ne voi myös, niiden koko idea on liikkua niin kuin ikään kuin nopeasti. Ja nyt vaikka tämä Aasian talouskriisi 90-luvulla rakentui paljon sen varaan, että nämä maat oli niin kuin ikään kuin Ni, ni, niiden oma niinku, ikään kuin vientisektori saattoi olla aika heikkoina, niin niinku, tietyllä tavalla rakentanut semmoisten niinku, nopeasti kasvaneiden rahoitusmarkkinoiden varaan sitä niinku, ikään kuin sitä ulkoista stabiliteettia ja se sitten romahti niinku, ikään kuin mm, kerralla. niin Sen takia tietyllä tavalla No, sitten se olisi niinku niinku meillä, pitää, meillä, voidaan jossain määrin kompensoida niin vaihtotaseiden vajeita sitten pitkäaikaisilla ulkomaisilla suorilla niin äh, niinku FDI-virroilla suorilla investoinneilla, mutta tota, niinku lähtökohta on kuitenkin se, että olisi niinku ikään kuin hyvä yrittää huolehtia siitä, että se, tota, se, vaihtota, se olisi suunnilleen niinku sta, ikään kuin stabiili ja myöskin yrittää tietyllä tavalla niin ehkä tavallaan rajoittaa jotenkin kriisitilanteissa niin kuin myöskin liian aggressiivisia niin kuin tavallaan näitä portfolio -sijoitusvirtoja. mutta tämä on se, niin kuin se, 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 ongelma mun nähdäkseni se valuutan, mahdollinen niin kuin valuuttakurssin, val, valuutan heikentyminen ja silloinhan mitä se mmt linkkaa on tietenkin se, että jos myöskin aggressiivisesti stimuloidaan kotimaista kysyntää, niin se voi heikentää vaihtotasetta sen takia, koska se lisää myös ulkomaisten kysy niin kuin hyödykkeiden ää, kysyntää, mutta ei, se ei niin kuin lähtökohtaisesti parhaan niin omaa vientisektoria, niin se on niin kuin omia heikentää niin kuin vaihtotasetta. Ja se muodostaa ihan oikein rajoitteen. Tietysti niin kuin valtiot kestää kuitenkin jonkun aikaa myöskin vaihtotaseiden vajeita, etenkin jos on ollut pitkäaikaisesti niin kuin ikään kuin hyvä tilanne sillä sektorilla. Mutta sieltä tulee yksi niin kuin ulkoinen rajoite, jos mm -hmm. niitä haluaa ajatella. Joo, to, to voisi ajatella, että mun mielestä sit siinä voisi olla Baumolin tai Outikin, eli tavallaan se julkinen sektori tavallaan ylikysyy työpaikkoja, jolloin niiden työpaikkojen niin kuin hinnat nousee, eli palkat nousee julkisella sektorilla, ja ne tavallaan säteilee sitten yksityisen sektorinkin palkkoihin, ja tavallaan vietikilpailukyky menee, menee sitä kautta, varsinkin tämmöisissä eloissa jossa se, että tavallaan se vaihtokurssi on fiksattu, jolloin sä et pääse tavallaan niin vaihtokurssin heikkenemisellä kompensoimaan tätä paumolin tajutia. Mutta sitten ehkä tullaan, eli tota kautta voisi tulla jonkinlainen niin kuin inflaatiosokkikin, eli tavallaan, että sulla, niin palkkainflaatio nousee sen niin kuin fiskaalikulutukseen paumolin taudin ja vaihtata sen niin vaiheen kasvun myötä, mutta tota, sitten toi, toinen puoli, missä se voisi tulla se inflaatiosokki, on, että tavallaan se sun keskuspankki, talletus vaan kasvaa, jos nyt on vaikka 4000 miljardia, ja sen on, saavat omistaa vaan pankit ja muutamat yritykset, kuten joillakin on isoilla monikansallisilla yhtiöllä on niin oikeus omistaa keskuspankkirahaa. Niin, niin että se assetti vaan nousee niin isoksi, että sille ei enää ole sit kysyntää ja tavallaan silloin se johtaa sen tavallaan keskuspankkitalletuksen niin äh, hylkimiseen, joka voisi sit johtaa sillä, että ihmiset sijoittaa sitten johonkin muihin niin kuplautuviin vaikka osakkeisiin. Kaikki sen sijaan, että ne pitää pankkitilillä rahaa tai, tai tota, niin tai tota, valtiot velkaantuu, niin, niin sitten tavallaan ihmiset vaan niin kuin kokee sen niin kuin negatiivisen korkojen aikana vaan niin huonoksi asset luokaksi, että sitten ruvetaan sijoittamaan johonkin muuhun, vaikka asuntoihin tai osakkeisiin. Öö, niin, sä ajattelet, että tästä jotenkin seuraisi jonkinlainen <coughs> sitten, niin kuin, rahoitusmarkkinakupla sitten, niin Joo. ja niin kuin, varallisuusarvo ja inflaatio, mutta niin, ei Niin, tavallaan niinku... varallisuusarvo inflaatio, no se, se tähän nyt tapahtuu joka tapauksessa osittain QEnkin johdosta, koska se mm. tavallaan poistaa näitä äh, hyvänlaatuisia assetteja sun on pakko pistää ne johonkin kupliin sitten tämän löysän rahan, koska ehkä se just se sarttalismin vero vero tuota, ei pääse kahvimaan niitä takaisin, koska ne jää sinne assetteihin, jotka vaan niin kasvaa. Mutta siis voisi ajatella, että siis jossain vaiheessa nyt sanotaan vaikka, että jos se liikepankkien talletuskanta nyt on se 2000 miljardia ja keskuspankkien 4000 miljardia, jos me nyt ripattaisiin vaikka siihen, että meillä olisi 20 000 miljardia euroa keskuspankkitalletusta, niin alkaisiko se olla jo niin iso, että, että niin sitä ei haluttaisi niin pitää sen pankkijärjestelmän, on pakko pitää se reservin, mutta tavallaan siitä pankkijärjestelmä tulisi jo niin huono laatu, että jos se tasekku pysyy samana, eli 40 000 miljardia. Jos siitä ei ole neljännes, se olisi keskuspankkitalletusta, joka tekee negatiivista korkoa, niin tavallaan se vaan jotenkin murenisi sisään Niin, no, mä en ole kyllä nähdä, että miten tuo tilanne kääntyisi tuollaiseksi, ehkä ollaan 100 niin prosentin reservivaatimus niin kuin vaatteella, joka on siis yksi tietysti, mikä on niin kuin elämä, olemassa oleva vaatimus, jota en, en niin kuin itse kannata. Mä niin jotenkin näen, että toi skenaario, mitä sä ehkä maalailet tuossa, mä en niin näe, että se niin kuin näihin olemassa oleviin instituutioihin kovin hyvin Siis mun, pakko sanoa siis minun oletus, joka on esimerkiksi tästä S&P-klassisesta -tuota raha-analyysistä, että, että tota, on, että reservit eli keskuspankkitallotukset ja keskuspankin tota, tase on aina yksi yhteen. Eli liikepankkien on pakko omistaa se ää, tuota, keskuspankin tota, luoma talletuskanta eli reservikanta aina yksi yhteen. Että ne on aina sama, sama summa. Yeah. Ja kukaan muu ei sitä voi omistaa. Niin, niin, tavallaan, eli ne väist, pankkien niin eli reservit väistämättä nousevat jo yksi yhteen siellä euromäärällä, mitä keskuspankki luo lisää talletuksia. näin ollen siis tota, niiden pankkia on niin keskenään niin pelattava mustaa pekkaa sillä, että jonkun sen on joka päivä omistettava siellä pankkien tasessa Ja tavallaan voisi olla, että jos sitä kasvatetaan niin kuin ihan niin kuin mielettömäksi osaksi sitä pankkien tasetta, niin päästään vähän käänteisesti tähän Chicago Planiin, eli tätä pankkien tätä, ää, assettipuolesta suurin osa on, onkin, tai iso osa on niin keskuspankkitalletuksia. No, en, niin kuin, mutta sitten tavallaan tässä on se, että niin kuin pointtihan kaiket. Mä en ole ihan varma seuraaks mä nyt tätä Joo. ajatusta ihan, ihan loppuun asti. Mutta <laughs> Joo, että siis, mä ymmärtänyt tämänkin. Mutta. <laughs> niin, niin, niin tämän todennäköisen varmaan, että mä ymmärsin väärin sun tässä, mutta tota, niin ajattelen niin, että sehän niin kuin ikään kuin kasvattaa sitä koko, tai ideahan on tietenkin siinä, että No, lähdetään, tässä on nyt kaksi asiaa. kun, me puhutaan tavallaan chartalismista tai MMTstä, niin siinä on olennaista ymmärtää, että keskuspankkien nämä operaatit ei ole sen kannalta välttämättä mitenkään olennaisia, koska sehän me tavallaan ollaan nähty jo ennen tavallaan tätä poikkeusaikaa, ennen näitä epätyypillisiä keskuspankkien operaatioita. Niin mitä me ollaan nähty, on ollut se, että rahapoliittisesti suverenit valtiot ei ole ajautunut ikään maksukyvyttömyyskriiseihin koskaan. Ja vaikka itse asiassa ymmärtää, mitä se edes tarkoittaisikaan sellaiselle valtiolle niin maksu, maksukyvyttömyyskriisi. Mutta se mitä se on käytännössä tarkoittanut on se, että niin kun, tavallaan rahoitusmarkkinatoimijat on selvästi ymmärtänyt jo tavallaan aika pitkään kohtalaisen hyvin sen, että tavallaan raapoliittisesti valtio ei voi ajautua ikään kuin maksukyvyttömyyskriisiin. Ja silloinhan se on tarkoittanut sitä, että ei keskuspankki on itse asiassa tarttenut edes niin kun, ikään kuin tehdä sellaisia aktiivisia operaatioita juurikaan, vaikka ja Japani on jo pidempän aikaa ollut semmoisessa tilanteessa, julkinen velkaantuminen on ollut valtavaa, mutta silti se on käytännössä sanonut markkinoilta ilmasta luottoa, koska toimijat on ymmärtänyt, että vain täällä voi olla teoreettinen inflaatioriski joskus, tosin tämä talous on lähinnä koko ajan deflaatiossa, joten ei, ei, ei ole niin kuin, mutta se mikä ainakin puuttuu on se maksukyvyttömyysriski, eli tämä on varsin hyvä niin kuin, niin kuin, ikään kuin turvallinen kohde siinä mielessä, ja, ja, ja sen takia niin kuin, tota, ei näe jos me puhutaan niin kuin MMTstä ja chartalismista ja tästä, niin ei nämä, niin ole niin kuin, ne on välttämättömiä täällä euroalueella. Sen takia juuri kun meillä ei ole olemassa sitä rahapoliittisen suvereniteetin niitä perusinstituutioita kasassa, niin sen takia mä näen, että niin nämä keskuspankkioperaatiot ei ole, ei ole mun mielestä niin keskeinen niin kuin osa sitä MMT-frameworkia, niin miten ehkä monesti, monesti ajatellaan, vaan se, niin kuin se isompi, isompi, kuva on siinä, siinä olennainen. Mutta mitä sitten tavallaan tulee siihen, että että tavallaan jos keskuspankki äh, tavallaan, äh, no se on tietysti se kysymys on paljon siitä, että jos keskuspankki äh, rahoittaa tavallaan, niin että et, se, että mitä sä niin ehkä haet tuossa, niin kysymyshän on, on, siitä, että keskuspankin tuellahan olisi tarkoitus julkista taloutta rahoittaa siten, että se kasvattaa sitä talouden kokoa samalla. Niin mä en ole sitten ihan varma, että niin kuin tämä suhdeluku kuitenkaan niinku tavallaan sen niin kuin liikepankkirahan ja sitten niinku, reservien välillä niin väistämättä niinku tulevaisuudessa. Ei, ei, ei niinku mun joo, mähdäkseni. ehkä, joo, toi on hyvä pointti että täytyykin katsoa, että miten se Japanin tase on. Se on hyvä pointti, se on nyt niin mielettömän iso, pitäisi olla ainakin, ja se ei tosiaan ole, pitäisi olla vieläkin deflaatiossa se Japanin systeemi, että sieltä itse asiassa tämmöinen Richard Koo-niminen tota, ekonomisti oli tämmöinen taas deflaation konsepti, joka, mm. joka oli mun myös kontribuoi tähän tavallaan kehitykseen mielenkiintoisesti. Mutta joo, eli, eli sä näet, että tämmöinen hyperinflaation uhka on niin aika vaikea saada, saada tota ainakin ottaa <laughs> Kyllä se, se duunia vaatii, että <laughs> hyperinflaatio saa pystyä. Siis sinänsä on niin totta, että onhan meillä niin. historiassa ollut hyperinflaatioepisodeja mm. hyvin vähän lopulta, mutta niitä mm. on ollut. Mutta se, mikä tavallaan äh, tota, niin kuin kirjallisuudessa, niin kuin kun näitä on tarkasteltu, niin nämä on lähes aina ollut niin kuin liitoksissa nimenomaan näihin tavallaan näihin äh, maksutasekriiseihin, eli, eli siihen tavallaan enemmän tai vähemmän siihen niin kuin val, niin kuin valuutan äh, heikentymiseen ja tavallaan jos me katsotaan vaikka jotain Venezuelaa, joka on nyt ollut se viimeaikaisin niin äh, esimerkki, se nyt on sitten määrittelykysymys, onko Venezuelassa ollut hyperinflaatio vai erittäin korkea inflaatio mutta ainakin siellä oli inflaatiokriisi niin sehän mitä siellä niin kuin, tavallaan tapahtui, niin oli nimenomaan se, että kun sen ikään kuin öljytuloista saatava tulovirta alkoi laskemaan sitä kautta, että öljyn hinta rupesi laskemaan maassa, jolla on täysin yksipuolinen tuotantorakenne, koko talous käytännössä rakentunut vaan niin kuin öljyvaraan, niin se johti tietysti siihen, että se maan kyky nimenomaan hankkia näitä ulkomaisia hyödykkeitä heikkeni, ja se ei tuottanut mitään sellaisia hyödykkeitä, jotka on taloudelle välttämättömiä niin kuin itse. Ei, ei oikeastaan se elintarvikkeita, ei niin kuin, tai niin kuin hyvin pieni sektori, ei lääkkeitä, ei niinku tavallaan sen öljyn lisäksi ju, ju, juuri mitään. Kaikki piti tavallaan tuoda ulkomailta sen yksipuolisen tuotantorakenteen vuoksi, ja sitten kun se sen ainoan vientihyödykkeen hinta laskee, niin se johtaa tietenkin siihen, että niitä, niitä ulkomaista hyödykkeitä varten pitää niinku kasata yhä suurempi määrä sitä kansallista ikään kuin valuuttaa. Se myös johtaa palkka palkkavaatimuskierteeseen, ja no, loppu on ikään kuin ymmärrettävissä, mitä, mitä sinne, sinne taloutta niin kuin tapahtuu. Ja tämä on niin kuin ollut ollut tietyllä tavalla tämän tyyppinen prosessi, erityisesti niin latinalaisessa Amerikassa, aika tyypillinen esimerkiksi kun poikkeuksellisen korkean inflaation nö, tota, e episodeissa. Ja sitten on ollut sellaisia, missä niin se tuotantorakenne on tuhattu jollain muilla niin absurdeilla päätöksillä. Sitten sit tämä Mukaben-Zimbabwen tapaus oli, oli niin yksi, yksi esimerkki, jossa niin tietyllä tavalla, kun tehtiin tämä maareformi, siirrettiin maat pois niin ymmärrettävästi niin sen, niin koko tämän kolonialismin historian takia pois siltä niin kuin, ikään kuin valkoiselta eliitiltä, mutta sitten ne annettiin niin kuin, näille mukaven kannattajille, ei ollut mitään kykyä tavallaan pyörittää sitä maataloustuotantoa täysin maatalousvaltaisessa yhteiskunnassa ja silloin se, niin kuin, se tuotanto ikään kuin niillä kaikilla pelloilla niin kuin, romahti totaalisesti ja fine, tähän sitten reagoitiin selvästi sillä, että tota, valtio ikään kuin yritti ko kompensoida tätä vaikka niin kuin, nostamalla palkkoja ja tästä niin kuin, synnytti tätä kautta oli synnyttävä sitä inflaatiokierrettä, mutta se alkupiste tässäkin oli tavallaan se tuotantojärjestelmän niin tietynlainen niin kuin romahdus. Niin se, että niin maailmanhistoriasta löytäisi ikään kuin sellaisen episodin, jossa niin jotenkin täysin silmitön, jotenkin tyhjästä syntynyt rahan painaminen olisi ollut se juurisyy hyperinflaatiolle, niin mä en ihan vilpittömästi tällaisia episodeja löydä. Sitten se myöskin se kuuluisa Weimarin tapaus niin liittyi tähän ruurin alueen miehittämiseen ja siellä tota, niin tavallaan sen äh, niin keskeisen tota, tuotanto, äh, niin sen koko vientisektorin ikään kuin romahtamiseen, ja, ja, nimenomaan näihin, näihin maksutaseongelmiin. Niin ja sitten varmaan siellähän oli niitä sotakorvausvelkoja vieressä valuutassa. Kyllä sekin. Niin, sekin. Niin. Joo. Joo, näin se, se on munkin vaikea tässä niin nähdä sitä niin isolla alueella niin tota sitä hyperinflaatiota. Nyt sitten voisi niinku tässä lopuksi vielä vähän miettiä että tuota rakasta euroa. Mä itse siis kymmenen tota, vuotta sitten, tota, oli tämmöinen Volssonin kilpailu, niin piti miettiä, että miten tämä euro nyt fiksataan. Niin Ehdotin paluuta tähän niin ekujärjestelmään ja tämä nyt ei kukaan enää muista, mutta se oli siis semmoinen, että kaikki euromaat olisivat, tai, tai EU-maat, niin niillä olisi niin kuin kansallinen kelloa valuutta. Ja sitten tämä euro määriteltäisiin niin pääomaavaimella painotetuksi tuota, korivaluutaksi niistä paikallisvaluutoista, jolloin meillä voisi olla euroa mutta sitten meillä olisi sama tilanne kuin vaikka Ruotsissa tai Puolassa, että se on se paikallinen, tavallaan tota, hieman vahvempi väkivaltamonopoli-valuutta, mutta se pystyy jollain markkinaosuudella käyttämään tätä tuota, siis ylikansallistakin valuutta. Ja se, olisi, se olisi se mun mielestä turvallinen ratkaisu, koska tavallaan se yhdistäisi tämän sarttalismin niin kautta sen tavallaan sen tietyn tarpeen käyttää yhteistä valuuttaa, mutta niin kuin pitää kuitenkin sen raapoliittisen suvereniteetin niin kuin lähes kokonaan itsellään. Ja tästä nyt ei ole kukaan puhunut mun lisäksi ikinä missään mun kestäkseen lisää, ja mä haluaisin, että tästä puhuttaisiin lisää. Mä en tiedä, se tästä, tästä kiinni tästä ideasta, mutta tietyllä tavalla niin kuin dualistinen valuuttajärjestelmä. Tai sitten sitä, että tässä olisi siis myös sitten jonkinlainen ikään kuin kuitenkin tavallaan se kiinteä sidos sitten tavallaan näillä... Ei, ei, tai saisi olla, jos olet niin tyhmä, mutta tuota, se en suosittele sitä, että mieluummin ne kelluisivat ne paikalliset valuutat. koska samoin kuin esimerkiksi IMF ja SDR, niin sehän on niinku viiden maailman valuutan hmm. niiden markkinaosuuksilla painettu summa, niin jokainen niistä viidestä valuutasta kelluu, paitsi remimpi hmm. nyt ehkä ei kauheasti kellu. Niin, niin tota samanlainen systeemi, sellainen eku toimi aikaisemminkin. Ja tavallaan mm. mun kaikenlainen valuuttojen kiinnittely on mun niinku mielipuolista hommaa, että mieluummin tätä antaa se kellova valuuta hoitaa se vaihtaa mm. se kriisi näppärästi. Ja tätä mä nyt on niinku ehdotellut ja ei tästä nyt oikein ole kauheasti keskustella, mikä mua masentaa, mutta tota, mä nyt ajattelen, että mä nyt yritän, yritän kuitenkin. No ei, mä voit saada kyllä multa, multa tavallaan, se, ei kyllä auta mitään, mutta voit, voit saada tota, niin kyllä varmasti sympatiapisteitä tolle, että niin kuin, mä ymmärrän tuon peruseetoksen tuossa mm -hmm. taustalla, mikä on mun mielestä järkevä. Eli siis Joo. tavallaan yrittää niin kuin ylläpitää niitä vahvuuksia, mitä rahapoliittiseen suvereniteettiin liittyy. Tunnustan kuitenkin sen, että tavallaan Suomellahan oli vaikeuksia pieni valtio nimenomaan niin kuin Markan mm. kanssa, ja niin kuin va valuuttakriisi niin kuin jonkin asteen on kuitenkin niin kuin mahdollinen, olotilat tavallaan, että et, et, et sit osa niin kun unohtaa tavallaan kokonaan senkin epästabiilisuuden, mikä markka-aikaan niin mm -hmm. liittyy, niin, niin, se, että yrittää löytää joku semmoinen hybridiratkaisu, jossa näitä molempia puolia voitaisiin hyödyntää. Ja, tota, en ole, tätä varmaan pitäisi tähän sun avaukseen perättyä syvällisemmin. Mä, mä voin mutta, jakaa mun matskut tästä. Mutta tota, niin kun, äh, siis noin, niin periaatteellisella tasolla toi, toi niin perus mikä sulla on, on mun mielestä niin oikea tietyllä tavalla tunnistaa ne molempien niinku rakenteiden ne niinku perusteet ja miettiä, että onko se olemassa jotain keinoja niinku löytää sieltä jostain välit oikeaa välitilaa. tietenkin on niin, että onhan mahdollista reformoida niinku teoreettisella mm. tasolla euro myös toimivaksi järjestelmäksi, mutta sitten se on kysymys siitä, että onko tämä niinku poliittisesti ihan aidosti mm. ikään kuin semmoinen, mikä nauttisi tarpeeksi legitimiteettiä. Joo, joo, siis siinä se... Mundelin ja muiden kumppaneiden tavallaan niin optimaalinen valuttaa alle hypöntä, siitä sitten tulee. Eli, eli, onko tästä nyt sitten näillä, näin äh, haja näistä aineksista mahdollista luoda kunnon liittovaltioon ja jollain yksi, yksi, yksi tota, rahapolitiikka. Se on nyt yksi tienhaara, johon ollaan menossa. Ollaan sitä EU-leijeriä luomassa sillä pelastusrahastolla ja, ja tota, Suomellehan se aiheuttaa sitä, niin kuin netto verovirta ainakin aluksi, mutta sitten tavallaan tämä, on niinku, tämä rahapoliittinen peli ja velkaantumispeli on mielenkiintoinen, koska Suomihan on niinku vahva euromaa velkaantumissuhteessa ja vaikka nyt teitkin parhaasi siellä on kanssa, että sa saadaan muita kiinni, niin tietyllä tavalla se peli teoreettisesti voi ajatella, että jos me mennään joka tapauksessa siihen federalistiseen malliin, jossa sitten rahapolitiikkakin viedään pois tämä niinku paikallinen variaatio siinä, niin kannattaa sitten niinku olla vähän parempi kuin muut, mutta ei liian paljon parempi, koska silloin sä vaan niin menetät sitä kansallista kulutusmahdollisuutta, joka se vertaa mm. toisi. Joo, ja sitten sehän tietenkin edellyttäisi siis ihan oikeasti, että siinä olisi mitään järkeä. Sitä, että niin keskeisiä ikään kuin julkisen kulutuksen komponentteja siirrettäisiin ikään kuin liittovaltiotasolla tapahtuviksi, että sellainen niin kuin federaatiomalli, joka tota, niin kuin olisi sen kaltainen, että niin kuin nykyisen kaltaiset niin kuin kaikista ikään kuin julkisista palveluista ja toiminnoista, vastaavat valtiot ikään kuin vaan yhtäkkiä muodostaa sitten semmoisen niinku federaation ja sitten silloin niinku hyvin kevyt rakenne sillä keskushallinnolla, niin siinähän ei ole sitä niinku talouspoliittistakaan järkeä siinä mielessä, että se hyötyhän tulisi juuri siitä, että se keskus hallinto, että se keskuspankki on tavallaan alistettu sille keskushallinnolle, jolloin se on rahapoliittisesti suvereen. Kyllähän vaikka Yhdysvalloissakin osavaltiot voi ajautua taloudellisiin kriiseihin, koska ei ne ole rahapoliittisesti suvereenejä, niin kuin on nähtykin. Mutta tota, keskushallinto ei voi. Ja se, silloin olennaista on se, että sitä taakkaa vähennettäisiin niiltä osavaltioilta, niin vietäisiin ne keskushallinnolle. Ja tämä on sitten ihan niinku, vaan niinku suhteellisen poliittisesti, henkilökohtaisesti ambivalenttia, tiedän, että varmasti niinku omasta omista, mitä nyt, nyt poliittisista viiteryhmistä, moni ei ole niin kuin kauhean innostunut tällaista kehityskulusta, ja ymmärrän itsekin, että siinä olisi niinku paljon niinku vaikeuksia, niin poliittisia vaikeuksia tämmöisen rakentamisessa, ihan siitä, että se niin tarkoittaisi, että ei meillä ole yhteistä mitä yhteistä eurooppalaista julkisuutta. Meillä on erilaisia kieliä. Ei ole, niin kuin, että oikeasti elävä, niin kuin, mitä se edellyttää, sellainen parlamentti luotua. Nämä voi olla tulevaisuuden niinku ideaaleja ja se, semmoisia, mutta se on niin tällä hetkellä realisesti vaikeaa. Mutta siis lähinnä tämä sellainen, että niin kuin, kyllä euro voisi olla toimiva järjestelmä, mutta tota, se niin kuin, se, mitä kaikkien niin kuin, euron kannattajien pitää niin kuin, kuin tunnustaa, on se, että se edellyttää isoa institutionaalista reformia. Joo, Joo samaa mieltä. Ja siis on siellä se Vesa Cannesin kanssa jutteli, että siellä EU-ssa voisi löytyä joku universalistinen taso vaikka nyt puolustuksesta ja, tai, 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 jostain tuota, muista Työvartijatason tuota hommista, mutta tota, ei, ei tämä niinku tämmöisenä valtioliittona, jolla on yhteinen niinku epämääräinen velka ja hyvin pieni budjetti, oikein kyllä lennä. Ehkä siinä on niinku hyvä siis tätä MMTtä siinäkin keskustelussa pitää yllä, koska siis jos nyt ottaa vaikka Kreikan esimerkkinä, eli 2015 sitten aika poliittisella päätöksellä suljettiin Kreikka sitten tuota suverenin rahan ulkopuolelle, ellei ne toteuttanut aika vahvaa politiikkasuositusta, eli voisi sanoa tämmöistä niin austerity, potenssiin mm. kolme, niin, niin jos tämä on se malli, johon mennään, eli EKP rupeakin rahoittamaan vaan sitä federaatiovelkaa, jota jaetaan vaan, jos se, ne jäsenvaltiat noudattavat tiettyä fiskaaliregiimiä, niin, fiskaali niin tämä ei kuulosta mun mielestä kauhean kivalta, eli tota ainakin siis se pitäisi niin kuin miettiä, että se rahapolitiikka ei saisi olla tämän, niin kuin tota fiskaalipolitiikan niin kuin, ase sitten tässä mahdollisessa federaatiossa, koska siis mä näen semmoisen kehityskulun TKP mun mielestä niin haluaisi, ne ei halua niin kuin, yksittäisiä jäsenmaita kovin kauan enää niin kuin, rahoittaa QElla tai mutta ne niinku haluaisivat erittäin mielellään tätä yläleijeriä rahoittaa, koska siinä ei ole heille mitään rahoitusriskiä, koska se federaatio nyt ei voi mennä konkkaan. sitä ei tietenkään ole tällä hetkellä, ei mitään, mitään, rahoittaa. Että voisi olla, että se teoriassa haluaa, mutta ei, ole. ei ole ja, ja, sen vuoksi mun mielestä on ainakin syytä hieman epäillä tätä korona että, tota, että, että, se ei niinku laajene tämmöiseksi federaatioksi niin kyökin kautta, koska sitä tavallaan niin EKPn silmissä mä näen niinku hyvin, Jotenkin on niin näkevinä, että EKP erittäin mieluusti sitä rahoittaa no, rajattomasti. Se, se, no, en, voi olla niinkin, en osaa sitä sanoa, mutta tota, lähinnä se, että se ei ole niin EKPn käsissä tavallaan luoda sitä, että se on niin kuin ihan puhtaasti poliittinen äh, kysymys sitten se, että niin kuin ollaanko semmoisia valmiita ottaa askeleita ja tavallaan se, että niin kuin unionissa on tällä hetkellä vaikeuksia, se perus, niin kuin niin kuin, että ne on vielä perus oikeusvaltioperiaatteistakaan, että se on tosi tavallaan isoja isoja niin kuin fundamentaalisia kysymyksiä niin tällä hetkellä auki, niin se, että pystyttäisiin liikkumaan jotenkin noin tiukkaan kulkuun, niin se voi olla tällä hetkellä, tällä hetkellä aika vaikea Joo. Joo. mutta aika, aika monesta asiasta ollaan yllättäen oltu samaa mieltä tästä. Ehkä tuota, yleisökysymyksenä vielä et, tuota, voisi ajatella, että tuo itävaltalainen koulukunta on tavallaan jälkikensiläisen tuota, vastakohta, mä en tiedä, onko tämä reilu, mm. reilu mutta jos kaivat sieltä haikekin pahimmat mm. ja mm. tavallaan tätä, mm. niin, voit ehkä ajatella, että siinä on jotain. Niin. siinä tavallaan, se on mun mielestä mikrotaloustieteen laajentaminen makrotalouteen on yksi tapa ajatella sitä itävaltalaista koulukuntaa, niin siinä jotain hyviä, hyviä puolia, joita sä itse niin arvostat tai, tai tota, onko se jotenkin tuntuu sun mielestä vierailta? No, tuntuu, se vieralta, tuntuu se vieralta paljon. Ö, tota, ja ehkä se, mikä siinä nyt voi olla sellainen niin kuin jollain tavalla niin kuin yhdistävä, että sehän täytyy todeta, että molemmathan niin kuin kumpikaan edustavat valtavirtaa niin nykypäivänä, mutta se, mikä itävaltalaissa, niin ehkä metodologisesti niin kuin myöskään itävaltalaiden niin taloustiede ehkä samalla tavalla niin kuin kuitenkaan rakennus niin kuin, mun mielestä aika ehkä virheellisen ja redu semmoisen niin kuin, tasapainohakuisen niin kuin, menetelmien niin kuin, ympärille, vaan niin kuin, sallii semmoista niin kuin, ja pyrkii ehkä myöskin tietyllä tavalla toi, niin kuin, katsoa niitä reaalikapitalismi-instituutioita ja rakentaa sen metodologisen niin kuin, kehikon ja analyysikehikon sen ympärille, mitä niin kuin, tavallaan niiden nimenomaisten ilmiöiden tarkastelu edellyttää. Et se on ehkä se common ground sitten se, että mitä tavallaan sanotaan, että tavallaan yhtäältä se jotenkin semmoinen tausta siitä, että minusta Hajekilla oli melko erikoisia näkemyksiä demokratiasta tämmöisiä, että se oli niin kuin, hänellä oli näitä, että mitä 40-60-vuotiaat miehet pitäisi olla näitä, jotka oli ikään kuin olla pitäisi olla se viime käytännön päätäntävalta ja hänellä oli näitä, että tämä hänen visioissaan tämä tämmöinen niin kuin pa tämmöinen niin kuin, tämmöinen todella asioista niin kuin viime kädessä päättävä niin kuin jonkinlainen whatever neuvosto, niin kokoontuu, oliko niin kerran, tai niinku, että siinä vaalit järjestetään kerran 15 vuodessa, ja niitä edustajia valitaan jotenkin kummallisella tavalla rotari, rotariklubia. Ja, okay, ja joo, tällaisten... tällaista platonilaista valtioajattelua hieman. No, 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 joo, tietysti vielä niin kuin kirjoitettuna kuitenkin 1900-luvulla, jolloin <laughs> ei joo. voi ehkä puolustella enää samalla lailla. Niin, että nämä, nämä niin kuin, tämän tyyppiset lähtökohdat on, on niin kuin ehkä, ehkä vähän hankalia mulle, mutta tota, ja samoin sitten, sitten se, ne tulkinnat siitä, että tietyllä tavalla, että me voitaisiin jollain tavalla, se, tai niin kuin, että kuitenkin se se ajatus on se, että kapitalismi, jälkikäynsiläiset ehkä näkee kapitalismin niin, että se on mielettömän innovatiivinen järjestelmä, se on monessa mielessä mielettömän tehokas järjestelmä, se on osoittanut niin kuin voimansa, mutta se on myös mielettömän epävakaa järjestelmä. Ja juuri sen, että jos me halutaan ylläpitää kapitalismia, niin silloin me tarvitaan, niin kuin Minskin sanoi, me tarvitaan big government ja big bank, joka oli niin kuin keskuspankki, ikään kuin juuri turvaamaan niitä kapitalismin huonoimpia puolia, eli sitä epävakautta, niin kuin ottamaan, toimimaan tavallaan sellaisena tyynynä. Ja tämä on mun mielestä ehkä niin kuin ollut tavallaan semmoinen asia, mitä ehkä itävaltalaisessa ajattelussa ei niin kuin samalla tai niin kuin ei, ei, haluta ikään kuin nähdä, vaan jollain tavalla se on mun mielestä myös uusklassisen ajattelun tapaan niin kuin siinä mielessä idealisoitu kuva kapitalismista, että se voisi toimia ilman näitä isoja julkisia instituutioita. Joo, Joo se tuota, mulla on ystäviä joka leiristä, että tavallaan mä toivoisin sitäkin, että tässä keskustelussa nyt ei nyt liikaa tätä henkilökohtaisuuksiin mentäisiin, että koettaisiin löytää joka metodologiasta jotain, jotain hyviä puolia, ja jotenkin tuntuu vähän hassolta, kun menee henkilötasolla jotenkin nämä keskustelutkin myös. Niin. Ja erityisesti tämän jälkikehysiläisen suhteen, että ihan Suomessa nyt on olla kuitenkin itävaltalainen, kuin ainakin tuota, näyttää olevan. Öö, joo, mä luulen, että tämä MMT voi sitäkin kautta tulla, koska nyt Joe Biden valittiin presidentiksi. Hän nyt ei sitten ole, ole tuota... Joutuu siellä mielenkiintoisesti varomaan sosiaalismissa sanaa esimerkiksi. Nämä siitä, se on nostettu tikunokkaa siellä, mutta on siis mahdollista, että MMT tulee sieltä sitten, tuota, äh, ainakin neuvonantajien myötä, politiikkapöytään. Ja hän on sitten tavallaan koherentti valu, valuutta-alue, että siellä sitä voisi niin kuin ehkä kokeillakin tavallaan tätä. Äh, keskuspankin suoraa valtiolainen omistamista. Yhdysvalloissa on tietyllä tavalla, niin, kuin, niin kuin aikaisemmin jo no, niin se ei ole niin edes olennaista, ja siellä Yhdysvalloilla on niin kuin, tavallaan, jos puhutaan siitä, että kuinka paljon on sitä fiskaalista liikkumatilaa, niin Yhdysvalloillahan sitä on niin kuin enemmän kuin tavallaan missään muussa maassa. Käytännössä juuri sen dollarin reservi, valuutta ja kaupankäyntivaluutta aseman takia, mikä johtaa siihen, että dollarille on sellaista ylimääräistä kysyntää, mitä millekään muulle valuutalle ei ole. Siis eurolle on kohtuu hyvin, mutta ei läheskään samassa määrin kuin dollarille, mikä käytännössä tarkoittaa sitä, että ajatus siitä, että ikään kuin dollari, äh, dollarin äh, kurssi romahtaisi, on niin kuin hyvin, hyvin niin kuin epätodennäköinen näissä olosuhteissa. Sitten toisaalta, vaikka se voimakkaasti heikentyisi, niin koska ne keskeiset raaka-aineet esimerkiksi myydään, vaikkapa öljy, niin kuin dollarimääräisesti, niin sillä ei olisi edes merkitystä tavallaan sen Yhdysvaltojen niin kuin ikään kuin sen, niin kuin, että, että niin kuin samanlaista ikään kuin Tu, tu, niinku, ei ehkä, ehkä, samalla tavalla kuitenkaan semmoista samanlaista niinku, valuutta- ja inflaatiokriisi ikään kuin ketjua ei ole samalla tavalla näky, näkyvissä. Eli, eli niinku, tältä osin Yhdysvalloissa on niin erinomaiset olosuhteet tuo, toi, niinku, toteuttaa hyvinkin aggressiivista aggressiivista elvytyspolitiikkaa niin halutessaan ja, ja silloin kun ikään kuin sitä taloudellista sitä vajaa työllisyyttä ilmenee ja, ja, ja tota, kun, kaikki, kun talous ei ole maksimikapasiteetilla toimimassa, mikä niin tämän koronakriisin jälkeinen, jälkeinen tilanne, tilanne tota, tulee, tulee, ilman muuta olemaankin. Joo, ja toi on mielenkiintoinen alue, tuosta voisi ehkä myöhemmin ottaakin vielä QE for the people, tai, tai, tavallaan, että miten se keskuspankkiraha tai tämä allokaatiomekanismi voitaisiin ulottaa suoraan niin valtion ohi myös sitten perustulotyyppisiin niin ratkaisuihin suoraan kansalaisille, niin sekin on yksi, yksi variaatio, joka on siinä MMT ja jälkikeinsiläisen liepeillä. Mä luulen, että tuossa tässä riittää tähän niin ihan perusmekaniikassa jo, jo hyväksi kuvaukset tässä, että onko sulla vielä kielen päällä joku aihe, mikä tähän MMT tai sun summista ei ole oikein päässyt julkisuuteen? No vaikea sanoa, siis tota, varmaan, varmaan paljonkin niitä aiheita. Mä luulen, että me ollaan käsitelty tässä aika, aika monia teemoja jo ja että, että, äh, se eiköhän tästäkin riitä jo, jo kuuntelijoille ja katselijoille tota, niin kuin ikään kuin tällaista sulateltavaa. Joo. <laughs> näin? No, tämä on ollut mun mielestä oikein hyvä keskustelu ja mun mielestä tota, laittakaa kommenttia, että oletteko Oletteko samaa mieltä näistä teemoista ja onko, onko sitten kuitenkin rahankäväntiteetti yhtälö tai, tai, tai sitten jonkun mielestä valideja mekanismeja ja, ja onko charttalismi esimerkiksi MMT vahva perusta. Ja mulla on tosiaan ollut täällä vieraana Demoksen tutkija Lauri Holappa, valtiotieteen tohtori ja me ollaan keskusteltu modernista rahateoriasta MMTstä. Kiitoksia. Kiitoksia.